Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa mä lähden siis äitin kanssa Kanadaan, koska äitillä on siellä toiminnallisen urheilun MM-kisat. Laittakaa tässä kohtaa jo mun kanavatilaukseen, sillä jos tulee 60 000 tilaajaa ennen lokakuun loppua ja Instagramin 35 000 seuraajaa, niin mä teen 10 000 kaloria. Mut joo, menkää te videon pariin. Mulla on kurkku kipeä, hemskutti. Ärsyttää tuu kurkkuun puhua ja nielasta ja oikein tuntuu, että se on semmonen jakkava perki. Mutta arvakkaa mitä pitäisi tehdä. Pakata, kun mä oon lähes Kanadaan. Mulla on vaan siis käsimatkatavarat. Mä en tiedä mitä ihmettä mun pitäisi saada tänne mahtumaan. Mä vihaan pakkaamista. Kello on 4:30. Ei kun 4:45. Me lähdetään nyt kohti lentokenttää ja Vancouveria. Saavuttiin siis lentokentälle ja tultiin Reloveen syömään tuorepuurot. Toivottavasti on hyvä. Äitillä on vähän jotain shottia. Nelli testituokia. No, mutta on jotenkin kivan makuisia nää tuorepuurot. Tämmösiä fresheitä tämmösiä. Mä teen näin, kato äiti. Sekoitan. Täällä on paljon ihmisiä, jos siellä alkaa työvuoro keskellä yötä. Teekö se tää shotti? Onko tää semmonen shotti, että pitäisi syödä niinku silleen gult? Vai pitääkö tästä niinku nautiskella? Tässä olisi niinku 2 annosta. Mä vedetään kerralla. Ykkösellä. No niin, sitten saavuttiin lentokoneeseen. Toi oli siis meidän eka lento. Ja oli kyllä hienot maisemat tuolla auringon nousun aikaan. Ja vähän jännittikin, mutta ei voi mitään. Mutta kattokaa, siis me lennettiin ihan toisen lentokoneen vieressä. Siis niin siistiä. Ollaan saavuttu nyt Frankfurtiin ja me lähtee 2 tunnin päästä lento Vancouveriin. Joten nyt mennään etsimään meidän porttia ja kaikkea. Meillä on tässä tää vaihto, mutta ärsyttävää seuraavalla lennolla on se, että meistä äitikaan vierekkäin ja me ollaan molemmat niinku keskipaikalla. Se on sillä aika paskaa. Testissä random suklaa, jonka sain lentokoneesta. Tän antoi mulle joku random mies. Nukuin silloin kun tää jaettiin. Että tässä on tosi hyvät lähtökohdat. Tää on ihan sulanut. Missähän persetaskussa on pitänyt haisilla pahalta. Ei niin paha kuin mä luulen. Mä kyllä kokonaan syö. Sitten me tuossa odotettiin seuraavaa lentoa ja oli siis 10 tunnin lento. Ja ei siellä lentokoneessa oikeasti tehty mitään muuta kuin syötiin. Olemme saapuneet. Mikä tää nyt oli Vancouveriin. Ja hyvin selvisin, vaikka vieressäni molemmilla puolella istui ihmiset. Ehkä enemmänkin silleen harmi vaan heille. Kävin vessassa niin usein, että he ei tienneet mihin he joutuvat. Ja sitten kun me laskeuduttiin, niin me tajuttiin, että kun istui molempien meidän käytäväpaikalla oli kaverit, niin me oltais voitu hyvin vaihtaa tekapaikkoja. Perille kun saavuttiin, niin ekana totta kai mentiin kuplateepaikkaan, koska se on mun ja äitin aivan lempparia. Testissä. Nyt ei ollut matchaa, vaan mangoa. Nyt äitillä on matchaa, ettei mene liian. Ja kookos. Onko hyvä? Maista. Haluatko, että mä maistan? En tiedä. Nyt meillä on joku kämppä. Tossa on tommonen. Painetaanko sitä oviketjulla? Aha, ovi on auki. Pahoittelut vielä, että mulla on vähän flunssainen ääni, mutta siis tässä nyt näette meidän majoituksen. Eli tossa on mun ja äitin vessa ja sitten tässä on mun ja äitin makkari. Eli me nukutaan siis tuolla kahdestaan, mutta sitten tässä samassa majoituksessa on myös äitin siis kaveri, joka on myös kisa. Ja tossa on niitten vessa ja tässä on meidän yhteinen olohuone ja keittiö ja äiti esitteli sinne se hieno avainta. Ja sitten tuolla on myös niitten makkari. Huomenta. Mä nukuin 13 tuntia. Yksi ihminen. Sitten pitää laittaa joku pontsit ja kaikki. Mistä mä tiedän näistä mitään. Se suosittelee ja painaa sen. Ai niin, ei se tehnyt mitään edes. Aamu alettiin totta kai aamupalalla ja mä teen tommonen tosi hyvän ja ison aamupalan. No niin, seuraavaksi me lähdetään siis kauppaan ja en tiedä mitä muuta me tänään tehdään. Niin mun ääni on kyllä vähän tämmönen flunssainen. Sitten me saavuttiin siis tonne kauppaan ja kattokaa, siis tuolla oli jotenkin tommosia tyyppejä, ne vaan niinku oli kauhalla kaivo tuolta kaloja. Ollaan siis täällä paikallisessa ruokakaupassa ja siis tää on kyllä yksi iso sekamelska. Mä käytin eilenkin yhdessä kaupassa ja sekin oli yhtä iso sekamelska, siis nämä tuotteet on aivan niinku ilman mitään logiikkaa. Äiti meni jo kassajonoon, koska täällä on niin hirveät jonot ja mä jäin kiertelemään, mitä kaikkea hauskaa täällä vielä on. Ja sit mä ihailin tommoista matcha-jäätelöä, mutta en ostanut. Äiti maistuu just sitä, mitä tossa suvassa. Seuraavaksi mennään johonkin Stanley-parkkiin. Mä en tiedä mikä se on. Sitten matkasimme kohti sitä parkkia. Mä en nyt ikinä tiedä sen nimeä, mutta kuitenkin. Ja siis tossa mentiin vähän Vancouverin keskustaan ja kaikkea. Oli oikeastaan aika kaunista. Ja tuolla parkissa oli tommosia jotain, mä en tiedä mitä noi on, mutta oli aika hienoi. Sitten me oltiin äitin vähän juomassa kahvia ja bongaa lentokoneita. Oho, äiti kaato kahvin. Me ollaan siis nyt Stanley. Me ollaan nyt Stanley Parkissa. Tultiin bongailemaan lentokoneita ja juodaan kahvia. Ei Nelli seuraaja. Saavuttiin sieltä, me syötiin ruokaa, mut nyt mulla tulee virta niin neste.
Tosi kiva. Mihinkäs me mennään? Ilmoittautumaan ja briefingiin. Koska huomenna alkaa kisat. Ja siis tää meidän majoitus on niinku tossa. Ja sit tässä on myös niinku muita majoituksia tässä samassa. Jos on varmaan jotain muita ihmisiä. En mä tiedä, en mä oon nähnyt ketään. Me tultiin vähän ihailemaan minkälaiset meidän luonnonmaisemat täällä oikein on. Onks hienot luonnonmaisemat? Täällä on hieno, täällä on vielä vähän pihat kesken, mutta... Ai, tossa on pyörä, mitä sä voit lainata. Voin opetella ulkoa, että mitä kasveja täällä oikein on, kun ne laputkin paikalla. Sitten me tosiaan saavuttiin tänne kisapaikalle ja tuolla on siis ollut joskus olympialaiset, eli silleen ihan kiva paikka. Oli kyllä vähän säätöä noilla järjestäjillä noiden kilpailuiden kanssa, mutta tossa me siis vediteltiin. Ja kattokaa, toi yksi tanko on vähän vino, niinku tosi laadukasta ja silleen, mutta tossa ne nyt esitteli noita lajeja ja sitten me saavuttiin kotiin ja mentiin nukkumaan. Huomenta. Siis kello on 20:06. Ja olen ollut hereillä oman tunnin. Suomessa kello olisi jo kohta 4 päivällä. Sä naurat mulle. Mä vähän näyttää jotenkin väärin. Mulla on kaurahiutaneet vedessä. Mitä kyllä tuolle puolelle maistuu. Tää on vähän niinku mössöä. Kello on tosiaan 6:46. Me lähdetään äitin kanssa aamukävelylle. Vielä on kuu. Ja kohta ehkä paistaa aurinko. Miten tää aukee? Mä en saavuta porttia. CrossFit-kaappi. Täältä valitaan kaikki tarpeelliset mukaan. Oikeesti sydän hakkaa ja... No niin, nyt tulee. Tossa me siis fiilisteltiin vähän musiikkia ja sitten me lähdettiin kisapaikalle, käytettiin vähän muitten lajeja ja sitten äiti rupesikin lämmitteleen ja kohta olikin äitin vuoro. Nyt alkaa äitin eka laji. Ohi, miten meni? No, paremmin mitä pelkäsin, mutta huonommin mitä toivoin. Saavuttiin siis taas tänne majoitukseen. Äitillä on vasta joskus 4 tunnin päästä seuraava laji, joten nyt me vaan hengaillaan täällä, ei varmaan tehdä mitään. Kisapaikalle saavuttu. Seuraavaksi äitillä on juoksulaji, joten pitäisi olla hyvä. En mä ole varmaan, mä oon todennäköisesti. Täysiä vaan. Tuossa lajissa aluksi tehtiin burpeita, mutta käytössä koko loppulaji oli viivajuoksua tai sen tavasta. Vaikka kuinka hyvältä näytti noi sushit, niin meillä jäi yli puolet syömättä, koska ei ollut kovin hyvää. Mutta nyt me pyydetään ne mukaan ja lähdetään lippujuhlaan. Siellä lippujuhlassa mulla annettiin siis kamera käteen vaan ja pistettiin kuvaajaksi. Selvästi kova luotto mun kuvaustaitoihin. Toivottavasti tuli hyviä kuvia. Mut tässä oli tää video. Jos katsot videon tänne asti, niin kommentoi alas kilpailu. Niin mä tiedän, että kaikki katsot videon tänne asti. Ja tilaa tämmöstä mun kanavaa, jos sitä vielä tehnyt. Ja seuraa mua Instagramissa, jos haluat 10 000 kalorin haasteen. Mut joo, ei mun muuta kuin moikka ja nähdään taas videon parissa.